pelaajat ja penkkiurheilijat saunottaa. saunaonline.fi. No niin, Jokipoikien ja Tuton välinen ottelu on juuri päättynyt. Jokipoikien 3-2 voittoa. Lehdistötilaisuudessa paikalla Tuto Ismo Lehkonen ja Jokipoikien Ari Aaltonen. Aloitetaan vierasjoukkueen päävalmentajan kommenteilla, ole hyvä. Kiitos. Tuto on kova joukkueisiin. Meillä oli tasan 2 paikkaa tuossa vikaserässä ja onnistuttiin tekemään. Et kyllä me kovalla puolustusasenteella tämä hoidettiin tänään kotiin. Ja Samu Jukuri, hyvä maalivahti pelaaminen. Ja 5 minuutin tappo, se on aina joukkueelle, pystyttiin se hoitamaan, niin kyllä se siitä, mutta kyllä mä oon äärimmäisen tyytyväinen voittoon. Et kyllä Tuto tuli niin kovaa päälle, että niin kuin mä sanoin, onnistuttu puolustaa. Et ylpeä on joukkueesta, ei mulla sen enempää. Kiitos. No se oli oikeastaan pienoiskoossa meidän kausi, että mitä tähän asti ollaan näitä pelejä pelattu. Et ei kauhean jääkiekon asiantuntija tarvitse olla, kun näki, että mistä toi momentumi sit kääntyi. Ja siitä sitten laitureiden 2 oman alueen puolustuspelaamis, jota nyt ei edes periaatteessa C-junioritasolla, joka on vähän kovemmalla tasolla pelaa, niin ei puolusta niin huonosti. Et se riitti tällä kertaa ja vastapuoli kävi ryöstämässä 3 pistettä ja tätähän tämä peli on ja tätä sen pitää ollakin, että sun täytyy tällä tasolla niinku osata niinku täyttää tietyt lainalaisuudet, kun tätä peliä pelataan. Jos et niitä pysty toteuttamaan, niin se tarinan kertominen, niin mitä yleisöllekin esittää ja joukkuetovereille esittää, niin siitä tulee silloin negatiivinen. Se on tämän tarinan se raadollinen puoli, että se on aina 2 tarinaa. Toisella on positiivinen tarinan kertominen ja meille tapahtui nyt tämmöinen negatiivinen. Ja se on ollut tänä vuonna vähän meidän niin kuin ongelmakin. Mutta pelit jatkuu.